Tampereella vietetään 25-26.11. tampere talossa gluteeniton on elämä-messuja. Messulla on mukana muun mm. muassa Moilas Leipomo ja heillä on tullut uutuutena ja mahtavia gluteenittomia taikinoita. Tule tutustumaan Moilasen osastolle taikinoihin ja saat sieltä hyvät vinkit taikinoiden käytölle. Kaikinasta syntyi ihania pikkuleipiä. Testaa vaikka joululeivonnaisiin. Olen menossa. Moilas osastolle. Tule sinäkin. Nähdään messuilla. Moikka!